Mä oon miettinyt vähän se, että mikä tää konsepti on. Koska joo, mä oon kuitenkin, tää on vasta 45. episode, mitä me tehdään. Mulla ei niin paljon toistoja. Mä pidän tän lyhyenä. Ja sit mä oon miettinyt mun logoa ja brändäystä, että mikä tää Khan Vision on. Tossa on joku luurangon kuva, tietysti pääkallon kuva. Mun mielestä se on vaan siisti kuva, sen takia mä pistin siihen. Niin. Also, mä oon kattonut One Piece joskus, tai mun veli kattoo sitä enemmän. Ja mun mielestä siellä on tosi, tiedätkö, One Piece? Se on joku anime. Anime, se on merirosvo juttu. Ja siinä on mun mielestä tosi kivaa silleen katsoa aina, niin kuin, että jos tulee uusi merirosvo laiva, millainen se laiva on? Millainen lippu silloin? Se on kaikki tosi personalized. Niin se on mun mielestä ollut tosi kivaa. Ja sillä ne viestii vähän niin kuin, että kuka ne on. Ja sit samalla tavalla niin kuin toi, se luuranko, okei, sillä on viikset ja parta ja fedora, mä käytän erilaisia hattuja ja tällaisia, niin mä kuvaan itteeni. Mutta sit mä aloin niin kuin miettiä, että mitä mä pystyn lisää niin kuin arvoa. Se ei vaan riitä, että okei, tossa on sinä. Mä oon luuranko, right? Ja sit mä mietin silleen, että okei, mun juttu on näin, että mä en ole perinteinen. Ja mä en ota aina vain perinteisiä tai laillisia tai lainmukaisia, tiedätkö, niin kuin näkökulmia siinä mielessä, että kaikki tekee näin. Jos me mietitään niin kuin lakia, niin kaikki seuraa lakia. Kaikki on, tiedätkö, ne ajattelee tietyllä kaavalla. Mutta mä uskallan mennä sille toiselle puolelle, sille piraattipuolelle, miettiä niitä muita tapoja tehdä samaa asiaa tai ottaa eri näkökulmia.